musta ihoinen. Uskonnon alussa Jumala oli nainen. Tumma Jumala, Dar on ikoinen äiti, suuri luova matrisi. Hänen henkensä leijui yli ikivanhojen vesien, ja hänen kosmisen äidin synnytti auringon palat. Pyörteitä, planeetoja, atomeja, souluja ja koko elämän. Hän on yhä kehittyvä luova voima ja ekstaattinen tanssija polkokenolla. Hän on ensimmäinen ja viimeinen taivaan kuningatareksi ja ihmiskunnalle vapahtajaksi. Pyhän avioliiton riteillä oli runsaasti sadon kurjuutta koskeva lupaus ja varmistettiin luonnon ja koko elämän syklinen yhdistäminen. Tämä oli myös ajankohta, jolloin Jumalatar seksuaalisuutta julistettiin avoimesti täytyneenä pyhässä elämän voimassa. Hän oli mustaihoinen.